29. päivä heinäkuuta ja mulla on aihetta iloa. Mun YouTube-kanava on suorassa niin kuin lähes räjähtänyt käsiin, eli se on kaksinkertaistunut ihan pienessä ajassa. Kiitokset teille katsojille. Ennen mulla oli riamun paikka, jos mä saatoin saada 100 kommenttia tai peukaloita. Nyt mulla on siellä... mulla on siellä... 1000 luokkaa kommenttia ja 1000 peukutusta. Kiitokset vaan kovasti katsojille. Mä tuossa juuri kattelin läpi näitä mun... YouTube hakusanalla Artolaaria. No sieltä hän löytää sitten, tässäkin on nyt Peijakas on lähettänyt Artolaurille Rant Designia. Sitten se on kaiken näköisiä. Täällä on Sissar Rant. Mitä täällä oikein on? Täytyy katsoa. Tuossa on Jusu pisti tuosta musta Rantia. Ja täällä on sitten tuossa on joku... Mikäs tuo on? MC Alexander on pistänyt Rantia. Ja sitten täältä löytyy Sotalukku on pistänyt. Sitten se on Teemu Vehkala on pistänyt ja Sotalukku toisia ja niin edelleen. Jusu on pistänyt kans useita julkaattelijoita. Oliko se kolmas video vai mikä hän oli pistänyt? Sitten oli tämä Dani vai mikä se oli pistänyt kanssa Artolaurin video. Mä täytyy kyllä sanoa, että mä olen vuosia yrittänyt. Tuossa on muuten juhlatulet palavat kynttilä. 2 000 rupeaa olemaan täynnä, niin pistettiin juhlailotulitusta siitä. Tehostettukin löyti. Joo, tää on hieno tilanne. Mä täytyy sanoa kyllä, ja nimenomaan positiivista palautetta alkaa tulemaan valtavat määrät. Siellä on vaikka minkäännäköistä kehumista ja tsemppaamista ja mestariksi kehutaan. No hieno, se on hieno tosiaan. Ja mun täytyy kyllä sanoa, että mä meinasin ensin tehdä tässä ränty-video, mutta sitten mä totesin, että eihän, että siellä on niin paljon pelkkää plussaa ja positiivista palautetta ja nykyään meikäläiselle. Eihän tästä nyt. Ajattelin pistää suorassa kruunun päähän. Mulla on semmoinenkin annettu jo tuota, kun sanot, että sä olet YouTuben kuningas. Mulla on ruppu olemaan iso osa videoista pelkkiä Artolaurin videoita. Aika kiinnostava tilanne. Joo. Niin siellä on tosiaankin niin kovasti on tullut kehuja, että kiitokset teille, ennen kaikkea teille katsojille sinne. Tää on aivan mahtava. Näitä viittii tehdä. Siellä oli ensin muutamia tämmöisiä vähän negatiivisiakin kommentteja, mutta nyt on laantunut ja hiljentynyt ja yläpeukkuja on tähän viimeisenkin videoon tullut paljon enemmän joku alapeukkuja. Ja kannustusta, hemmetin paljon kannustusta ja Arto on kinki ja Arto on mestari ja Arto on sitä ja Arto on tätä. Täytyy sanoa kyllä, että aika mielenkiintoinen yhdistelmä. Joo, kiitokset katsojille, teille erityisesti siellä. Tilatkaa näitä kanavia. Tosiaankin niin huomasin, että eihän tässä ole niinku mitään muuta kuin mä pistin vähän niinku settiäkin tuohon. Että onhan siellä se mustaraitakin vielä tuossa joukossa, mutta alkaa menemään valkoiseen ja positiiviseen suuntaan. Ja pistin tuohon niin kuin vähän merkiksi ja otettiin oikein tämmöinen kunnollinen violetti asustikin päälle, että niin kuin juhlan kunniaksi. Tämä on hyvä juttu. Joo, mä en tiedä, tästä nyt kovin pitkä video. En yleensä tiedä aika pitkiä, mutta tuon ajattelin, että mä pistän ne aika tätä vyhköseen ja aika tuollainen flashilla menee. Mutta ennen kaikkea kiitos ja kumarus katsojille ja tosiaan tilakkaa ja kertokaa kavereille. Artolauri on the number one tällä hetkellä. Se on
kova juttu koko YouTube-kanavalla. Itse asiassa mua on jo noterattu melkein kaikissa muissa, mutta tuo sotaluko, tuo tyttöystävä ei vielä pistä tuonne noin YouTube-juodun, ja siellä mä en ole ainakaan vielä noterannut, mutta melkein kaikkia muuhan jo arvoin. Se oli tämä CNN-juttu, kun mä heitin tuohon, niin siitä niinku se niinku räväytti koko potin, että ihmiset alkaetaan juomaan tartuvan ihan Suomen ykkösnimi näissä. Noterata hemmetin korkealle tuolla ympäri maailman. Ja supo siitä tietenkin hermostuu suunnattoman paljon. Tämä on kuvaava se, että viranomaiset on tehnyt koko ajan töitä saadaksesi mun katsojamäärä vähi ja mun näkyvyyden minimi. Ja niin on todellisuudessa katsojamäärä räjähtänyt käsiin ja näkyvyyttä on ihan niin kuin sanotaan, Invoice-tasolle Massachusetts-instituutiin asti. Tämä on aivan mahtava, aivan mahtava. Ja tuossa on näistä kovasti tullut kysely näistä musta. Muun muassa siitä atomipaluu ja olkiuudesta ikuisuuteen niistä Suomen palkittumista elokuvista. Että millainen saisi Yleisradion uusinta esityksiä ja muu kaikennäköistä tämmöistä. Mutta kyllä mä jaksan tosiaan näitä tehdä ilman muuta kuin näin kovan kannustuksen saa. Ja no on tuo pari, kun mä oikein tarkkaan katsoin, olisi ehkä yksi, kaksi, oli semmoista hiukan, että hyi, että ei tolla. Mutta valtaosa ihan on positiivista, pelkkää plussa. Se on ihan siis tätä, se on pelkkää plussaa ollut tämä palaute. Ja mikä siinä, totta kai se on ihan selvä homma, mulla on hyvä jutut ja asiallinen ulosanti näistä. Ja no hiukan tuolla oli kritiikki, kun silloin kun mä tein siitä Jususta, niin se viimeisen viinon sanoi, että artikulointi on kuulma hiukan hakusessa. Mutta nyt kun Arto Lauri itse kommentoi, niin nyt on artikuloinnit aivan perfekto. Joo, kyllä tämä on hyvä juttu. Juhlakynttilät palaa 2 000 merkiksi ja kyllä se tästä eteenpäin mennä ja pistetään tosiaan ydinvoima alas ja ekoenergia ylös, poliisit alas, kansanvalta, demokratia ylös, ihmisille kansanäistys ydinvoimasta. Se on number one tällä hetkellä. Ja nimenomaan ihmiset siellä ruutujen ääressä. Tehkää omia ekoenergiaratkaisuja. Mä et osaa juuri luvi, että oliko se 2030 mennessä, niin Suomessa loppuu bensiiniauto kokonas. Eli tulee sähköautot, ja sitten kun te saatte omasta tuulivoimasta, omasta aurinkokennosta ladattu se auto, niin sitten on 100% ydinvoimavapaa perfektoa tekniikka hallussa. Näillä mennään. Ja nähdään. Ja Arto Laurin kanavilla. Käykkä nyt ihmeessä tilaamassa kavereiden tietoa kanssa.